Joo, hei vaan minunkin puolesta kaikille. Eli minun nimeni on Anu Matilainen ja työskentelen Turvallisuus- ja kemikaalivirastossa, eli Tukesissa kemikaaliyksikössä, kemikaalituotteet-ryhmässä ylitarkastajana. Ja työtehtäviini varsinaisesti kuuluu kemikaalituoterekisteriin liittyvät tehtävät, eli olen tuolta Tampereelta kemikaalituoterekisteristä. Ja tänään aiheeni oli tosiaankin kertoa teille lyhyesti kemikaalilainsäädännöstä ja erityisesti REACH- ja CLP-asetuksista. Kemikaaleihin liittyvää lainsäädäntöä on ollut toki olemassa jo useita satoja vuosia ja ensimmäiseksi lailla säädeltiin erilaisten myrkkyjen kauppaa. Ja 1900-luvun loppupuolella sitten otettiin käyttöön terveydelle vaarallisten aineiden tunnistusjärjestelmä, eli TVATMI, ja tällöin tulivat siis nämä oranssipohjaiset varoitusmerkit käyttöön Suomessa. Hieman tämän jälkeen sitten säädettiin kansainväliset vaatimukset täyttävä kemikaalilaki, ja EU-jäsenyyden myötä sitten myös tämä kemikaalilaki ja sen nojalla annettu lainsäädäntö muutettiin vastaamaan EU-lainsäädäntöä, eli 2006 tuli REACH-asetus ja 2008 sitten CLP-asetus voimaan. Kemikaalisäädöksistä siis suuri osa tulee tuolta EU-lainsäädännöstä ja nämä EU-säädökset tulee ottaa huomioon kansallisessa lainsäädännössä. Asioiden kansalliseen valmisteluun osallistuu hyvinkin monet eri ministeriöt, jokainen tietysti omalta hallinnon alaltaan. Sosiaali- ja terveysministeriölle kuuluu kemikaalilain ylinjohto ja ohjaus terveyshaittojen ehkäisyn osalta ja ympäristöministeriölle puolestaan ympäristöhaittojen ehkäisyn osalta. Työ- ja elinkeinoministeriölle kuuluu teollisuuslaitosten prosessiturvallisuutta ja tuotteiden varastointia koskeva lainsäädäntö ja maa- ja metsätalousministeriön kasvinsuojeluaineet muun muassa. Sisäministeriön alaisessa pelastuslainsäädännössä on sitten rajoituksia muun muassa palavien nesteiden ja muiden vaarallisten kemikaalien säilyttämiselle. Ja sitten tuolla liikenne- ja valvontaministeriön alla on tuo kuljetuspuolen lainsäädäntö. Kemikaaleista säädetään siis kemikaalilaissa ja sen soveltamisalaan kuuluvissa EU-asetuksissa, kuten nyt sitten nämä REACH- ja CLP-asetukset. Ja kemikaaleista terveydelle ja ympäristölle aiheutuvien sekä kemikaalien fysikaalisten vaarojen ja haittojen ehkäisemisestä ja torjumisesta säädetään lisäksi muun muassa seuraavissa laissa. Eli kemikaaleja sinällään säädellään hyvinkin moneen eri lain puitteissa, hieman eri näkövinkkelistä katsottuna. Eli esimerkiksi ympäristönsuojelun säädöksiä on erilaisia, sitten on kemikaalien teollisen käsittelyn ja varastoinnin, kosmetiikan, lääkkeiden ynnä muiden osalta omaa lainsäädäntöään. Seuraavaksi sitten lyhyt katsaus itse CLP-asetukseen. CLP-asetus siis säätää vaarallisten kemikaalien luokituksesta, merkinnöistä. Asetus on astunut voimaan vuoden 2009 alkupuolella ja puhtaiden aineiden tuli olla CLP-asetuksen mukaisesti luokiteltuja, merkittyjä ja pakattuja joulukuun alusta 2010 lähtien ja seosten kesäkuun alusta 2015 lähtien. Sellaiset kemikaalit, jotka oli jo ehditty merkitä ja pakata ennen näitä päivämääriä väistyvän lainsäädännön mukaan, saatiin niin sanotusti myydä pois hyllyltä 2 vuoden sisälle. Eli tänä kesänä tosiaan päättyi tämäkin siirtymäaika seosten osalta, eli enää ei markkinoille saa saattaa väistyvillä merkinnöillä olevia kemikaaleja. Kuitenkin esimerkiksi työpaikoilla saattaa yhä siis löytyä näitä väistyvillä merkinnöillä olevia tuotteita käytöstä, ja
ne on ostettu silloin ennen tätä 1.6.2017 päivämäärää, ja ne saa toki sitten käyttää sieltä työpaikoilla pois. No mikä sitten muuttui CLP-asetuksen myötä? Niin näkyvin muutos on tietysti noiden varoitusmerkintöjen muuttuminen. Eli nämä vanhat oranssipohjaiset varoitusmerkit muuttuivat uusiin punareunaisiin minoneliöihin. Nämä kuvat näiden varoitusmerkkien sisällä pysyivät suht samoina, mutta joitakin muutoksia tuli toki niihinkin. Eli esimerkiksi tämä entinen Andrean risti, kuva poistui kokonaan käytöstä ja uusia kuvia ovat sitten tuo huutomerkin kuva, hajoavan ihmisen kuva ja kaasukunnon kuva. CLP:ssä tuli myös lisää vaaraluokkia ja kategorioita verrattuna väistyvään lainsäädäntöön. Eli tässä nyt on esimerkkinä fysikaaliset vaarat, joita väistyvässä järjestelmässä oli vain 5 eri vaaraluokkaa, eli nuo räjähtävät, hapettavat, erittäin helposti syttyvät ja syttyvät. CLP:ssä näitä fysikaalisia vaaroja onkin sitten 16 erilaista vaaraluokkaa. Ja lisäksi nämä kaikki 16 vaaraluokkaa on vielä jaoteltu vaarallisuuden asteen mukaan kategorioihin. Eli nyt CLP:ssä syttyvät kaasut on ihan oma vaaraluokkansa, syttyvät nesteet on oma vaaraluokkansa ja lisäksi vielä syttyvät kiinteät aineetkin oma vaaraluokkansa. Ja kaikissa näissä syttyvyyden astetta, eli sitä kuinka helposti syttyviä nämä aineet ovat, määritetään näillä kategorioilla. Lisäksi kriteerit näiden luokitusten määrittämiseen muuttuivat joiltakin osin, eli sellainen tuote tai kemikaali, jolla ei väistyvän järjestelmän mukaan ollut lainkaan luokitusta ja merkintöjä, niin onkin nyt saattanut CLP:n myötä saada sitten varoitusmerkin ja luokituksen. CLP-asetushan pohjautuu YK:ssa kehiteltyyn järjestelmään, jolla on tosiaan pyritty yhdenmukaistamaan kemikaalien vaaroista varoittamiseen käytettyjä merkintöjä ja näitä kriteerejä, milloin ne luokitellaan. Eli tässä työssä on mukana jäsenmaiden asiantuntijoita, muun muassa sidosryhmien sekä erilaisten kansalaisjärjestöjen edustajia. Ja myös kuljetuspuolen säädökset on otettu järjestelmää kehittäessä huomioon. Tällä yhdenmukaistamisella tietenkin pyritään siihen, että nämä vaarat olisi tunnistettavissa samalla tavalla. Ja myös siihen, että kemikaalien testaustarve vähenisi kriteerien ollessa samanlaisia. Mutta totta kai sitten myös yritysten toiminta kansainvälisillä markkinoilla helpottuu, kun käytetään samoja merkintöjä useammassa maassa. GHS on siis suositus, jonka maat voivat ottaa huomioon omaa lainsäädäntöä säätäessään. Eli GHS muodostuu niin sanotuista palikoista, joista voidaan valita käyttöön vain osa. Ja EU-lainsäädäntöön, eli CLP-asetukseen, on otettu tiettyjä palikoita tästä GHS-järjestelmästä. Myös väistyvästä lainsäädännöstä on otettu tiettyjä osia mukaan CLP:hen, joita puolestaan sitten täällä GHS-järjestelmässä ei ole ollenkaan. CLP-asetus säätää siis kemikaalien luokituskriteereistä. Eli kemikaalien sisäiset ominaisuudet, eli vaarat, arvioidaan ja näitä ominaisuuksia sitten verrataan siellä lainsäädännössä oleviin luokituskriteereihin. Jos nämä kriteerit täyttyvät, kemikaalin katsotaan kuuluvan tähän tiettyyn vaaraluokkaan. Ja sitten vaaraluokkeen mukaisesti lainsäädännöstä poimitaan sovitut luokituksesta johtuvat vaaraviestintäelementit, eli nämä merkinnät. Ja lisäksi otetaan huomioon sovitut säännöt turvalliseen pakkaamiseen. Asetuksessa myös säädetään tiettyjen aineiden yhdenmukaistetuista luokituksista, eli harmonisoiduista luokituksista, joita on noin 4500 aineelle. CLP-asetuksen mukaisesti on toiminnanharjoittajien ilmoitettava Euroopan kemikaalivirastoon, eli ECHAn ylläpitämään luokitusten ja merkintöjen luetteloon kaikkien maahantuomiensa ja valmistamiensa aineiden luokitukset.
eli myös niiden, jotka eivät ole tässä äsken mainitussa aineluettelossa. Ja tämä niin sanottu inventaarilista löytyy sitten ECHAn nettisivustolta. Lisäksi asetuksessa on kerrottu myös eri toimijoiden velvoitteista tämän asetuksen suhteen, ja toki CLP vaikuttaa välillisesti myös käyttöturvallisuustiedotteisiin, koska nämä tuotteiden luokitukset ja merkinnät ovat muuttuneet. Erilaisia tunnistettuja vaaroja on varsinaisesti kolmen eri tyyppisiä, eli on näitä fysikaalisia vaaroja, terveydelle aiheutuvia vaaroja ja ympäristövaaroja. Ja lisäksi on sitten vielä nämä muut vaarat, johon liittyy vain tuo vaarallisuusotsonikerrokselle. Eli jos näiden vaarojen kriteerit täyttyvät, niin kemikaalin katsotaan olevan vaarallinen, niin se täytyy näiden vaaraluokkien mukaisesti luokitella. Ja fysikaaliset vaarat siis jaetaan 16 eri vaaraluokkaan, ja vaaraluokat sitten vielä jakaantuvat näihin vaarakategorioihin. Fysikaalisissa vaaroissa vaaraluokan tarkennukset voivat olla myös tyyppi- tai vaarallisuusluokkaan jaoteltuja. Ja tästä nyt nähdään muun muassa, että vaaraluokassa syttyvät nesteet on tämä syttyvyyden aste kuvattu kategorialla 1, eli helposti syttyvät nesteet kategorialla 2, johon kuuluvat helposti syttyvät nesteet ja ykköseen erittäin helposti syttyvät nesteet. Ja sitten viimeisenä tuo kategoria 3, eli syttyvät nesteet. Ja näiden fysikaalisten vaarojen määrittäminen perustuu pääosin samoihin luokituskriteereihin kuin, ja noihin testimenetelmiin kuin tuolla kuljetuslainsäädännössäkin. Ja fysikaalisten vaarojen selvittämiseksi tämä kemikaali tulee testata, ellei riittävää ja luotettavaa tietoa nyt muulla tavalla ole sitten saatavilla. Tässä vielä kaikki fysikaalisesta vaarasta varoittavat merkit, joita on siis 4 erilaista. Eli tuo syttyvyyttä kuvaava merkki, joka voi löytyä esimerkiksi polttoaineen kyljestä tai sitten aerosolipurkin etiketistä. Paineenalaista kaasua kuvaava merkki voisi löytyä muun muassa nestekaasusta tai hitsauskaasusta. Sitten on räjähtävyyttä kuvaava merkki, esimerkiksi ilotulitteissa. Ja sitten neljäntenä tuo hapettavuutta ilmoittava merkki, joka voisi olla esimerkiksi valkaisuaineen kyljessä. No, terveysvaaraluokkia on sitten yhteensä 10 kappaletta, ja nekin jakaantuvat eri kategorioihin. Esimerkiksi tuo vaaraluokka välitön myrkyllisyys jaetaan kategorioihin 1 ja 2, jotka ovat tappavaa, kategoriaan 3, joka on myrkyllistä, ja sitten vielä kategoriaan 4, joka on haitallista. Terveysvaarat on arvioitava olemassa olevan tiedon perusteella, mutta jos todetaan, ettei tietoa ole tarpeeksi, niin tällöin myös voidaan uusia testejäkin tehdä. Kuitenkin niin, että CLP-asetuksessa testaus ihmisillä on tosiaan kielletty, eli se ei ole hyväksyttävää, ja ihmisapinoillakin kokeiden tekeminen on kielletty, että eläintestejä yleensäkin pyritään tuolla CLP:ssä välttämään. Ja tässä on sitten 4 terveysvaaroista varoittavaa merkkiä, eli välittömästi myrkyllinen merkki, muun muassa metanolille tulee sellainen, hajoava ihminen löytyy esimerkiksi lamppuöljystä varoittamassa aspiraatiovaarasta tai bensiinissä, koska bensiinillä on sitten syöpävaarallisuusluokitus. Syövyttävä merkki voi löytyä esimerkiksi viemärin aukaisuaineesta. Ja sitten viimeisenä on tuo terveyshaittaa ilmaiseva merkki, eli tuo huutomerkki, jollainen on esimerkiksi useassa pyykinpesuaineessa varoittamassa silmäärsytyksestä. Sitten on meillä nämä ympäristövaarat, jotka jakaantuvat 2 eri vaaraluokkaan, ja ne ovat välittömät vaarat ja pitkäaikaiset vaarat.
Välittömässä vaaraluokassa on vain tuo yksi kategoria ja pitkäaikaisessa on sitten kolme kategoriaa ja sitten vielä turvaverkkona tuo kategoria 4. Näitä välitöntä ja kroonista kategoriaa me käytetään itsenäisesti, eli samalle tuotteelle voi tulla siis tuo välitön ympäristövaara kategoria 1 ja sitten esimerkiksi krooninen ympäristövaara kategoria 3. Ja ympäristövaaratkin arvioidaan pääsääntöisesti olemassa olevan tiedon perusteella. Ja seosten testausta on vältettävä, koska ne ovat hyvin hankalasti testattavissa ja testitulokset hankalasti tulkittavissa. Ja yleensä testitietoa tarvitaan 3 ravintoketjun osalta, eli kalojen, äyriäisten ja levien osalta. Ja sitten vielä tuolla muut vaarat. Vaaraluokassa on tuo yksi kategoria, joka on vaarallisuus otsonikerrokselle. Ja tässä vielä tuo ympäristövaarasta kertova merkki. Tyypillisesti tulee muun muassa bensiinille, öljylle. Ja sitten tuo otsonikerrokselle haittaa aiheuttavasta vaarasta ilmoittava merkki, joka on siis sama kuin tuo ympäristö- tai terveyshaitastakin varoittava merkki. Eli tosiaan, kun tuo kemikaalin ominaistiedot on sitten selvitetty ja tarvittavat testit suoritettu, arvioidaan se kemikaalin luokitus niiden asetuksen luokituskriteereihin vertaamalla. Ja fysikaalisilla vaaroilla arviointi perustuu siis hyvin pitkälle niihin testituloksiin, mutta terveys- ja ympäristövaaroissa voidaan sitten tämä arvio perustaa testitulosten lisäksi esimerkiksi päättelysäännöksiin. Tarkoittaa sitä, että esimerkiksi sitä, että verrataan tämän luokiteltavan seoksen ominaisuuksia johonkin toisella samankaltaisella seoksella tehtyihin testeihin. Viimeisenä sitten tämän luokituksen aikaansaamisessa voidaan käyttää hyväksi lainsäädännössä annettuja pitoisuussääntöjä. Eli siellä on tämmöisiä tiettyjä raja-arvoja annettu, joiden perusteella voidaan sitten tämä luokitus tehdä. Muun muassa jos seos sisältää sellaista ainesosaa, joka on luokiteltu syövyttäväksi, yli 10% koko seos on tämän perusteella sitten luokiteltava syövyttäväksi. Luokituksen määrittämisen jälkeen siellä CLP-asetuksen taulukoissa on sitten ne kyseisen vaaraluokan ja kategorian alla sille vaaralle määrätyt merkinnät. Kun näitä vaaroja samalla kemikaalilla voi olla useita, niin CLP-asetuksessa on tiettyjä ensisijaisuusperiaatteita, eli päällekkäisistä vaaroista ei tarvitse varoittaa. Eli jos esimerkiksi tietystä vaarasta jo tulee huomiosana vaara ja toisesta varoitus, niin vain sitä vaarasanaa käytetään. Tai jos kemikaali on saanut jo vaaraluokituksen ja se merkitään varoitusmerkillä välittömästi myrkyllinen, ei varoitusmerkkiä terveyshaittaa, eli huutomerkki tarvita, jos sillä on myös esimerkiksi silmäärsytysluokitus. Tässä on sitten esimerkki aineen etiketistä, eli sinne kemikaalin etikettiin laitetaan tuotteen vaarojen mukaisesti sitten ne varoitusmerkit, huomiosana, sille määräytyvät vaaralausekkeet ja sitten ne valitut turvalausekkeet. Sitten jos puhutaan vaarallisten kemikaalien teollisessa käsittelyssä olevista isoista säiliöistä, niin niissä näiden merkintöjen on vastattava turvallisen käsittelyn ja varastoinnin turvallisuusvaatimuksia, eli niihin sovelletaan sitten hieman eri lainsäädäntöä, eli tällöin riittää varoitusmerkit ja sitten kyseisen aineen nimi. No, etiketit tulee tietysti olla myös lainsäädännön mukaisia, eli siellä sanotaan, että etiketti on muun muassa pysyttävä paikoillaan. Tekstin on oltava luettavaa ja tietysti Suomessa tekstit oltava sekä suomeksi että ruotsiksi. Pakkausten on oltava kyseisiä vaaraominaisuuksia kestäviä ja lisäksi on otettava huomioon pakkausten muoto
ja houkuttelevuus kuluttajatuotteissa ja muun muassa turvakorkit, jotka on oltava syövyttäville kemikaaleille tai sitten näkövammaisille kohomerkinnät. Ja sitten vielä muutamalla sanalla CLP-vaaraviestintämerkintöjen suhteesta kuljetus- eli VAK-merkintöihin. Eli jos pakkaus koostuu tämmöistä ulommasta isommasta pakkauksesta, jonka sisällä on pienempiä erillisiä pakkauksia, ja uloin pakkaus on merkittävä VAK-säädösten mukaisesti, niin tällöin tähän ulompaan pakkaukseen ei enää vaadita CLP-merkintöjä, vaan nämä pelkät VAK-merkinnät riittävät. Toki ne CLP-merkinnät siihen saa lisätä halutessaan. Ja tietenkin ne pienemmät pakkaukset siellä ison pakkauksen sisällä on merkittävä CLP-asetuksen mukaisesti. Jos sitten VAK-merkintöjä ei vaadita, tulee sekä tähän ulko- että sisäpakkauksiin merkitä ne CLP-asetuksen mukaiset merkinnät. Jos tämä ulompi pakkaus sitten sisältää useampia eri kemikaaleja, niin näistä kaikista tulee näkyä ne CLP-mukaiset merkinnät myös siinä ulkopakkauksessa. Ja jos nämä varoitusmerkinnät näkyvät selkeästi tämän ulomman pakkauksen läpi, niin toki tällöin niitä ei vaadita erikseen enää siihen ulompaan pakkaukseen. Ja sitten vielä tämmöinen yksittäinen pakkaus. Eli yksittäiseen pakkaukseen tulee sekä CLP- että VAK-merkinnät, mutta CLP-merkinnöistä voidaan jättää pois kaikki sellaiset varoitusmerkit, joista on jo VAK-merkintäpakkauksessa. Eli esimerkiksi tässä esimerkissä tuo syttyvyyttä kuvaava VAK-merkintä löytyy jo tuosta pakkauksesta, niin tällöin CLP-mukaista syttyvä varoitusmerkkiä ei tarvitse antaa. Mutta toki kaikki muut varoitusmerkinnät on annettava. No sitten siirrytään käymään yhtä lyhykäisesti läpi tämä REACH-asetus. Eli REACH-asetushan säätää puolestaan kemikaalien rekisteröinnistä, arvioinnista, lupamenettelystä ja rajoituksista. Ja se on astunut voimaan vuoden 2007 kesäkuussa. REACH-asetuksen tavoitteenahan on kemikaalien turvallisen käytön varmistaminen ja käyttöön liittyvien riskien hallitseminen. Ja tähän tavoitteeseen pyritään näillä seuraavilla keinoilla, eli rekisteröinnillä, arvioinnilla, lupamenettelyillä, rajoituksilla ja tärkeänä osana tietysti tuolla tiedottamisella tässä toimitusketjussa. Rekisteröinnin suorittaa EU-alueen maahantuoja ja valmistaja niistä aineista, joita se saattaa markkinoille yli tonnin vuodessa. Ja REACH-asetuksen myötähän vastuuta kemikaalien riskien selvittämiseksi siirrettiin viranomaisilta enemmän yrityksille. Eli yritysten tulee tietää, millaisia kemikaaleja ne käyttävät ja näyttää myös toteen, että niitä voidaan käyttää turvallisesti. Rekisteröinti suoritetaan rekisteröintiasiakirjojen muodossa Euroopan kemikaalivirastoon eli ECHAan tämmöisen tietyn IT-portaalin kautta. Kaikki nyt tällä hetkellä markkinoille tulevat uudet aineet on rekisteröitävä ennen niiden markkinoille saattamista. Kun REACH astui voimaan, niin silloin annettiin markkinoilla jo oleville aineille mahdollisuus tällaisen esirekisteröintiin. Eli kun toiminnanharjoittaja ilmoitti esirekisteröinnissä maahantuovansa tai valmistamansa tiettyä ainetta, hän sai sitten lisäaikaa tämän varsinaisen rekisteröinnin suorittamiseen ja asiakirjojen keräämiseen. Ja tämä esirekisteröinnin jälkeen sitten tämä varsinaisen rekisteröinnin suorittamisaika riippui siitä, kuinka vaarallista se kyseinen aine on ja kuinka paljon sitä markkinoille sitten saatetaan. Eli kaikista vaarallisimmat aineet sekä aineet, joita saatettiin markkinoille eniten, rekisteröitiin ensin.
Tällä hetkellä ollaan menossa tuossa viimeisessä vaiheessa, eli kolmosvaiheessa. Eli ensi vuoden kesäkuuhun mennessä on sitten kaikki myös nämä esirekisteröidyt aineet rekisteröity. Ja sen jälkeen ei sitten tosiaan enää markkinoille ennen rekisteröintiä aineita voisi saattaa. Toisena menetelmänä tässä REACHissa oli tämä arviointi. Ja arviointihan suoritetaan kahdella eri tavalla. Eli ECHA suorittaa näiden rekisteröintiasiakirjojen vaatimusten mukaisuuden arviointia, eli tarkastaa niitä tietyn määrän. Ja ECHA tekee myös testausehdotusten tarkastusta. Eli näiden rekisteröintien yhteydessä toiminnanharjoittajan on lähetettävä tänne ECHAan testauksesta ehdotus, ja ECHA tämän ehdotuksen tarkastaa ja katsoo, että onko se tarpeellinen. Eli halutaan estää tarpeetonta testausta ja varmistaa, että testaus on laadukasta. ECHA myös koordinoi tätä aineen arviointia, mikä on tämä toinen arviointitapa, mutta jäsenmaiden toimivaltaiset viranomaiset tekevät tämän arvioinnin. Ja aineen arviointi kohdistetaan niihin aineisiin, tietysti joista on liian vähän tietoa tällä hetkellä saatavilla, ja joilla on eniten merkitystä sitten terveyden tai ympäristönsuojelun kannalta. Eli katsotaan, että tarvitaan lisää tietoa näihin kyseisiin aineisiin liittyvien epäilyttävien riskien selvittämiseksi. Kun sitten tämä aineenarvio on tehty ja sieltä saadut tiedot käyty läpi, tämän jälkeen harkitaan, että kuinka tätä tietoa käytetään hyväksi riskinhallintatoimenpiteisiin EU-tasolla. Eli toki voidaan päätyä siihen, että riskit on hallinnassa, ei tule toimenpiteitä. Voidaan esittää jatkotoimenpiteeksi tällaisen harmonisoidun eli yhdenmukaisen luokituksen ja merkinnän valmistelua tälle kyseiselle aineelle. Se voidaan lisätä erityistä huolta aiheuttavien aineiden eli SVHC-aineiden listalle, jolloin siitä tulee sitten mahdollinen kandidaatti lupamenettelyaineeksi. Sille voidaan harkita tämmöistä käytön rajoitusehdotusta, tai sitten tarvittaessa tämä kyseinen aine voidaan siirtää käsiteltäväksi muun lainsäädännön alle. Esimerkiksi sille voidaan säätää EU-laajuinen työperäisen altistuksen raja-arvo. Lupamenettely on siis tämä kaikkein järein toimenpide, jossa ainetta ei siis saa käyttää ilman, että Euroopan komissio on myöntänyt sille käytölle luvan. Lupahakemuksessa on selvitettävä se, ettei turvallisempia vaihtoehtoja tämän aineen käytölle ole olemassa, ja se, että aineen käytön riskit on hallinnassa. Lupa myönnetään yleensä määräajaksi, siihen voi sisältyä tiettyjä ehtoja, ja se on aina maksullinen. Tällä hetkellä tällä lupalistalla, eli luvanvaraisia aineita, on 43 kappaletta. Ne aineet eivät sinne lupalistalle tietenkään ilmaannu yllättäen, vaan aina ensin aine tunnistetaan tällaiseksi erityistä huolta aiheuttavaksi aineeksi ja lisätään kandidaattilistalle. Täältä kandidaattilistalta ne sitten poimitaan luvanvaraisiksi aineiksi, jos näin katsotaan. Eli kandidaattilistalle nostetaan aineita, jotka ovat terveydelle tai ympäristölle erittäin vaarallisia tai haitallisia, ja jo se, että aine päätyy kandidaattilistalle, aiheuttaa tiettyjä toimenpiteitä tämän aineen käyttäjälle, eli näitä tämmöisiä tiedottamisvelvoitteita. Tällä kandidaattilistalla on tällä hetkellä 174 eri ainetta. No, sitten oli vielä nämä rajoitukset, jotka on hieman lievempi toimenpide. Eli voidaan asettaa tietty rajoitus tämän aineen valmistamiselle, käytölle tai markkinoille saattamiselle. Ja nämä rajoituksessa olevat kriteerit on täytyttävä, jotta sitä voidaan markkinoille saattaa. Tässä alla on nyt sitten esimerkkinä rajoitus toluenin käytöstä yleiseen kulutukseen tarkoitetuissa liimoissa ja spreimaaleissa. Ja kaiken kaikkiaan erilaisia rajoituksia asetuksessa on tällä hetkellä 65 kappaletta.
REACH-asetuksen myötähän tätä vastuuta kemikaalien turvallisesta käytöstä on siirretty viranomaista tosiaan yrityksille, ja samalla se tarve tietysti yritysten väliselle viestinnälle on lisääntynyt. Eli tietoa siellä toimitusketjussa on laitettava niin kuin eteenpäin sekä sinne valmistajalta käyttäjille päin, että myös käyttäjiltä sinne valmistajalle päin. Ja tärkeässä roolissahan tietysti tässä tiedottamisessa on käyttöturvallisuustiedote, eli sen avulla tieto kulkee sieltä valmistajalta sinne toimitusketjua alaspäin. Ja sitten niiden jatkokäyttäjien jakelijoiden tulee toimittaa tietoa, jos he havaitsevat puutteista esimerkiksi käyttöturvallisuustiedotteessa tai muuten oma kemikaalin käyttötapansa REACH-rekisteröintiä varten, niin takaisinpäin sitten sinne aineen valmistajalle. Eli tiedottaminen on hyvin tärkeää kumpaankin suuntaan. Käyttöturvallisuustiedotteestakin säädetään siis REACH-asetuksessa, ja käyttöturvallisuustiedote on toimitettava kemikaalin mukana, kun kyseessä on ammattikäyttöön tai teolliseen toimintaan käytettävästä kemikaalista. Yleiseen kulutukseen tarkoitetusta kemikaaleista KTT on toimitettava, jos jatkokäyttäjä tai jakelija pyytää sitä. Eli kemikaalin käyttäjän on tämän käyttöturvallisuustiedotteen tietojen avulla pystyttävä määrittämään turvalliset toimenpiteet ihmisen terveyden ja ympäristön kannalta. Ja työnantajan on tietenkin pystyttävä päättelemään, että millaisia riskinhallintatoimenpiteitä siellä työpaikalla tarvitaan. Suomessa KTT on oltava joko suomeksi tai ruotsiksi pyydettäessä sitten toisella kielellä, ja tiedot on päivitettävä aina, kun uutta tietoa on saatavilla. Ja tämä päivitetty versio on toimitettava kaikille, joille tätä kemikaalia on viimeisen vuoden aikana toimitettu. Ja lisäksi näiden tietojen säilyttämiselle on vielä tuo 10 vuoden säilyttämisaika. KTT on laadittava ja toimitettava näistä vaaralliseksi luokitelluista kemikaaleista sekä sitten tätä tiettyä erityistä vaaraa aiheuttavista kemikaaleista. Mutta myös luokittelemattomista kemikaaleista on KTT toimitettava pyynnöstä, jos seos sisältää nämä tietyt ehdot sisältävän tai tämmöisiä tiettyjä vaarallisia aineita. Käyttöturvallisuustiedote sisältää siis perustiedot sekä siitä kemikaalista että kemikaalin toimittajasta. Kemikaalista annetaan luokitus- ja merkintätiedot sekä myös se seoksen koostumustieto. KTT kattaa koko tämän tuotteen elinkaaren, eli sieltä löytyy tieto käsittelystä, varastoinnista, kuljetuksesta ja myös jätteen käsittelystä. Ja kemikaalin käyttö on kuvattu sekä normaaliolosuhteissa, mutta myös poikkeustilanteissa, kuten palontorjunnassa tai onnettomuuspäästössä. Ja sitten siellä on annettu myös nämä ensiapuohjeet altistumisonnettomuudessa. Ja kemikaalin vaarat sekä se, kuinka näiltä vaaroilta voi suojautua ja kuinka altistumista voidaan ehkäistä, on myös KTT:ssä katettu. Ja tässä nyt vielä esimerkkinä käyttöturvallisuustiedotteen kohta 2, josta näkyy ne aiemmin tuolla CLP-asetuksenkin kohdalla puhuttu tuotteen luokitus ja ne merkinnät, jotka ovat siis myös tämän kyseisen tuotteen etiketissä. No, REACH ja CLP-asetushan koskee koko toimitusketjua, eli selviytyäkseen näistä asetusten velvoitteista yrityksen on tietysti tunnistettava ensin, missä roolissa se toimii näiden asetusten suhteen. Eli toki samalla yrityksellä voi olla useampikin rooli, ja velvoitteet voivat vaihdella aina niin kuin ainekohtaisesti. Toimivaltainen viranomainen vastaa sitten asetuksissa sille osoitetuista tehtävistä, ja se vastaa myös asetusten täytäntöönpanosta yhteistyössä komission ja Euroopan kemikaaliviraston eli ECHAn kanssa. Ja jäsenvaltio on itse säädettävä toimivaltaista viranomaisesta jäsenmaassa, ja Suomessa tällaiseksi viranomaiseksi on nimetty
tukes. Asetukset myös edellyttävät, että jäsenvaltiot ylläpitävät järjestelmää, jossa suoritetaan virallista valvontaa sekä muita olosuhteiden kannalta tarkoituksenmukaisia toimia. Eli valvontaviranomaisista ja niiden toimivallasta säädetään sitten tuolla kemikaalilaissa. Kemikaalilain mukaisia valvontaviranomaisia ovat markkinavalvonnassa tukea sekä Tulli omalta osaltaan, eli maahantuonnissa ja viennissä. Olosuhdevalvonnassa valvontaa suorittaa työsuojeluviranomainen ja elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskus ja kunnan ympäristönsuojeluviranomainen. Lisäksi joitain tehtäviä on myös Suomen ympäristökeskuksella, tuolla lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskuksella sekä puolustusvoimillakin. Ja lopuksi tässä ihan lyhyesti vielä erilaisia tietolähteitä käyn läpi. Eli Euroopan kemikaaliviraston eli ECHA-sivusto on tietysti hyvä tietopankki. Siellä kannattaa vierailla, jos haluaa näistä asetuksista lisätietoa tai aineista. Jos aineista sitä lisätietoa haluaa, niin tässä on tämmöinen näppärä hakutoiminto, jota kannattaa hyödyntää. Eli tuolla on tämmöinen Search for Chemicals-laatikko, johon voi syöttää tietyn kemikaalin, esimerkiksi kasnumeron tai nimen. Ja tämän haun perusteella sitten saadaan tästä tietystä aineesta tällainen infokortti, jossa kerrotaan nämä aineen vaarat, sen luokitus, tietoa käytöstä ynnä muuta tällaista. Siellä kortin ylälaidassa on vielä tuommoinen BP-kohta, eli lyhenne sanoista Brief Profile, ja siellä on lisätietoa aineen ominaisuuksista, kuten esimerkiksi fysikaalisista määreistä. Tämän infokortin alla on sitten vielä lista kaikista niistä sivuista täällä ECHAn sivustolla, mistä löytyy lisätietoa tästä kyseisestä aineesta. Eli tässä nyt nähdään, että tämä aine, mitä nyt olen tähän esimerkkiin hakenut, niin löytyy asetuksen mukaisesti. Muun muassa rekisteröintiasiakirjoja löytyy tästä aineesta. Se on myös kandidaattilistalla ja se on noussut sieltä kandidaattilistalta myös tuonne lupalistalle, eli autorisaation listalta löytyy myös tämä aine. CLP-asetuksen alta päästään sitten tuonne aineen tietoihin siellä inventaarilistalla. Eli inventaarilistalla, jos kyseessä on sellainen aine, millä on harmonisoitu luokitus, niin näkyy ensin tämä yhdenmukaistettu luokitus. Sen perässä on sitten mahdollinen Seveso-3-data ja alimmaisena näkyy sitten tämä toiminnanharjoittajan ilmoittama luokitus tälle kyseiselle aineelle. Eli jos on kyseessä sellainen aine, mikä ei ole harmonisoitu, niin siellä näkyy sitten vain tämä toiminnanharjoittajien ilmoittama luokituslista. Ja vaikka toki tällä pyritään siihen, että yhdellä aineella olisi vain yksi luokitus, niin tällä listalla nähdään, että tämä ei läheskään aina toteudu, vaan samalle aineelle voi olla. Eli toki tämä voi johtua esimerkiksi siitä, että aineissa on tiettyjä epäpuhtauksia. Vielä tähän lopuksi mainitsin tämän kemikaalituoterekisterin, eli mistä tosiaan itse nyt olen. Eli kemikaalituoterekisteristä löytyy tieto Suomessa markkinoilla olevista vaaraa aiheuttavista kemikaaleista. Ja rekisterin ylläpitämisestä säädetään kemikaalilaissa ja tällä rekisterillä katetaan myös CLP-asetuksesta tuleva velvoite pitää yllä tietokantaa myrkytysten hoito-ohjeiden antamiseksi. Eli myrkytystietokeskus käyttää hyväkseen kemikaalituoterekisteriä. Ja vielä viimeiseksi mainostan tässä Tukesin ylläpitämää kemikaalineuvonnan sivustoa. Eli tältä sivustolta löytyy tietoa REACH, CLP sekä biosidiasetuksista. Tuolla on kohdassa säädökset
voidaan valita, mistä säädöksestä tietoa halutaan. Siellä on auki kirjoitettuna näitä säädöksen eri vaatimuksia. Ja sitten jos haluaa mennä alkuperäisiin säädöksiin, niin mennään tuosta EU-asetukset kohdasta, niin aukeaa linkit näihin alkuperäisiin säädöksiin. Ja lisäksi siellä on tuo kysy neuvonnasta palsta, johon voi jättää sitten kysymyksiä näistä asetuksista. Tässä oli sitten pähkinänkuoressa CLP sekä REACH-asetukset.